Moikka ja tervetuloa uuteen videoon! Tänään lähdetään pitkästä aikaa avaamaan Funko Pop Mysteeriboksi. Kyllä, mulla on Funko Nordicilta jälleen tossa yksi mysteeriboksi, mikä mulla on ollut itse asiassa jo aika pitkään tässä odottanut, että mä kerkeisin kuvata videon siitä. Ja nyt vihdoin tänään me avataan toi boksi, niin nähdään, että mitä herkkua tuolla on tällä kertaa. Sekä mulla on sitä ennen tossa yksi tommonen pieni alkupala, mikä on tullut popkultsasta asti, yksi Funko mun Pokemon Funko kokoelmaan. Uusi Funko, niin mä näytän sen tossa ensin. Elikkä jälleen kerran löytyy tämmönen perus Funko-boksi, mihin mahtuu 6 kappaletta Funkoja. Tällä kertaa tää on jopa aika painava, joten mä voisin ehkä veikkaa, että täällä jopa saattais olla ihan täys boksi, mut katsotaan, yleensähän on ollut muistaakseni aina 4 Funkoa, joten voi olla, että täällä on 4 Funkoa ja sitten tässä on pari jotain painavempaa. Mutta toivotaan, että täällä on jotain oikein kivoja Funkoja, jotain mitä mä haluaisin mun omaan kokoelmaan. Tai sitten katsotaan jossain vaiheessa, että jos tekisi jonkun pikku arvonnan tai jotain pitkästä aikaa Funkoista, jos täällä on jotain semmoista, mitä mä en halua kokoelmaan. Tai jotain sellaista, mitä multa jo löytyy. Mutta lähdetään ensin katsoa toi yksi tämmönen alkupala Funko. Ja tosiaan, niin kuin mä mainitsin, niin tää tuli mun Pokemon Funko kokoelmaan. Ja jos joku on käynyt katsomassa jo Ruudukon kanavalta meidän Eliitti Nelikon esittelyvideon, niin tää itse asiassa liittyy tavallaan siihen. Siinä videossa jokainen meistä elitinelikkolaisista, onpas muuten vaikea sana, oli muodostanut omat 6 Pokemonin tiimit, paitsi minä, mulla oli 5 Pokemonia sekä 1 Digimon siellä, koska mä heitin pikku twistin siihen mun tiimiin. Niin kuin siinä videollakin sanottiin, niin me ei tulla tekemään pelkästään Pokemon-aiheisia videoita, tulee olemaan Digimonia, Yu-Gi-Ohia, mitä kaikkea nyt keksitäänkään. Mutta tämä Pokemon Funko on yksi, joka mulla oli siinä mun 5 Pokemonin tiimissä, mun 6 tiimissä. Ja se on Leafeon. Ai että, Leafeon Funko. Mun tonne EV-lution Funko-kokoelma, multahan löytyy itse EV, Vaporeon, Jolteon sekä sitten Flareon. Ja nyt mulla on tää Leafeon, enää pitäis hommata Sylveon, joka julkaistu jo joskus viime vuonna tai jotain. Ja nythän just julkaistiin uutena Espeon, sekin täytyisi vielä saada. Olisi ihan kiva oikeastaan kerätä kaikki nämä EV-lutionit, vaikka mä en oo ehkä semmonen mikään kaikista suurin fani näihin. Enemmän ehkä Otto on varmaan meidän nelikkolaisista isoin EV-lution fani. Toki Purmaineiminkin lempari on Vaporeon, joten ne on ehkä enemmän EV-lution faneja kuin minä. Mutta nämä on silti tosi kivoja Pokemoneja, joten mä haluan kerätä nämä kaikki. Tässä vielä vähän lähempää ja ilman boksia. Mullahan oli tää Funko jo yhdessä vaiheessa, mutta se meni arvonnassa eteenpäin. Silloin Swampilta sain. Mun nyt oli tosi kiva, kun mä sain lisättyyttä myöskin mun omaan kokoelmaan, koska siis tää on todella hieno. Tää on varmaan mun oma lempari EV-lution. Mulla on vähän silleen, että joko tää tai sit Glaceon. Ja ehkä kuitenkin tää Leafeon voisi olla mun lemppari, mutta Glaceonista tehdään hienompia Pokemon-kortteja. Mut silti Leafeon on se vaan parempi. Ja nyt kun on toi alkupala pois alta, niin voitais hyökätä tän mysteeriboksin kimppuun. Ai että, mitähän täällä on tällä kertaa? Oiskohan täällä muuten, ois tosi kiva jos täällä olisi joku Pokemon Funko, mitä mulle ei vielä oo. Se olisi kyllä aika siistiä, vaikka mulla kyllä kohta rupee olemaan jo aika hyvin noita. Katsotaan. Boksia auki, ja mä nyt laitan tätä tähän pöydälle ja mä nappaan tästä vaan ensimmäisen, joka on, mikä tää on? Venom, okei. Mixed Strike-sarjasta Venom, Monster Hunters, okei. Täällä on takana Dr. Doom, Loki, Thanos, sitten itse Venom sekä Green Goblin. Ja mun mielestä mulla on Loki ja Thanos ainakin, tai on ainakin ollut. Tää Venom on oikeastaan ihan kiva lisä siihen kokoelmaan. Okei, mun on pakko sanoa, että tää on itse asiassa todella hieno Funko. Kattokaa, siis ihan törkeen siisti, nelikätinen, vähän niinku Machampi. Tosiaan nelikätinen Funko, tämmönen Venom, Mixed Strike, Monster Hunters. Mä en yhtään tiedä, onko se joku sarjakuva tai jotain, ei mitään hajua, mutta tää Funko on siis todella hieno. Sit voitais hyökätä seuraavan Funkon kimppuun, joka on... Mitä ihmettä? Mixed Strike Monster Hunter-sarjasta Green Goblin. Ja mä itse asiassa tykkään Green Goblinista todella paljon. Mulla on niitä muitakin Funkoja Green Goblinista. Siis tää on itse asiassa tosi kiva. Tää on pakko nähdä saman tien ulkona boksista. Siis wow, mitä ihmettä? Tää vasta hieno onkin. Varsinkin jos tykkää Green Goblinista, niin tää on ihan älyttömän hieno. Tuolla on tommonen, tossa alhaalla vähän niinku silmä. Kattokaa tätä naamaa. Ai että, tää on siisti. Siellä on kurpitsapommit kädessä. Sitten tässä on tämmönen, en tiedä onko tää jotain savua tässä alhaalla. Tää niinku ratsastaa tämmösellä, en tiedä miten mä saisin tähän näytettyä, mut siis tässä on joku lisko tai joku hirviö, minkä päällä se liitää. Siis ihan törkeen hieno. Ja nämä värit ja kaikki siis, wow. Okei, 2 ensimmäistä Funkoa ainakin tästä boksista oli
ihan törkeen hienoja. Eiköhän hyökätä seuraavan kimppuun. Mä voisin itseasiassa kokeilla. Täällä on vielä 2 funkoa, eli 4 poppia niinku yleensä. Ja mites päin tää on näin. Ja 3. funko on tällainen kuin... Mikä ihme tää on? ET in disguise. Siis mitä ihmettä, nyt on kyllä siis niin kummallisen näköinen funko, että huhhuu. Tossa on vähän noita muita hahmoja, mitä tässä sarjassa on, ja mulla itse asiassa on toi, missä toi ET on tuolla pyörän kyydissä, tuolla korissa istumassa. Sekin taisi muuten tulla Funko Nordicin boksista muistaakseni. Mut voitteko katsoa tätä siis, mikä ihme on tää funko? ET on siellä käsilaukku, hattu päässä, täällä on mikko ja kaulahuivi. Nyt on kyllä siis varmaan kummallisin funko, minkä mä omistan tällä hetkellä. Siis en mä tiedä, mitä tästä sanoo. Ihan siisti tavallaan, mutta sit tää on ehkä vähän hölmö funko. Sit täällä boksissa olisi vielä 1 funko ja katsotaan, että mikä se on. Mä heitän tämän boksin tästä sivuun. Ja tämän mysteeriboksin viimeinen funko on... Kuka sinä olet? Bruno! Okei. Okay. Miss Marvel-sarjasta Bruno. Aika tylsä hahmo, mutta mä itse asiassa tykkäsin tästä sarjasta. Mun mielestä tää oli ihan hauska tää sarja. Ei nyt tietenkään mitään Marvelin parhaimmistoa todellakaan, mutta mä kyllä tykkäsin. Mun mielestä se oli ihan kiva. Tosta näkyy tän setin näitä muita perushahmoja. Funko-bokseissahan ei muuten ikinä ole eksklusiiveja täällä takana. Nää on pelkästään niinku ns. Common poppeja, mitä näkyy täällä boksien takana. Ja sitten eksklusiivit on niinku erikseen. Mä en tiedä, miksi Funko tekee silleen, että ne ei sisällytä niinku eksklusiiveja. Tänne. Toki tää saattaa olla tän sarjan niinku ensimmäisestä printtisarjasta, eli silloin ei oo välttämättä edes tullu vielä eksklusiiveja, mutta kun tulee eksklusiiveja, niin niitäkään ei ikinä lisätä näihin sitten niinku tuleviin bokseihin, mikä on mun mielestä aika jännä silleen. Ja mun mielestä mulla on tää Kamala Kaani, senkin mä oon tainnut saada itse asiassa Funko Nordicin boksista joskus. Siinä olisi Bruno, tommonen labratakki päällä, sit silloin noi Kamala Kaanin hanskat, mitkä se teki sille kädessä. Ihan siis... No jos on sarjan fani, niin onhan tää nyt siisti funko silleen, mutta sanoisin, että ainakin tän boksin funkoista tää on aika tylsä. Sori, mut mun on pakko tehdä tää. Pahoittelut, jos joku näkee painajaisia tosta ensi yönä. Tällaiset funkot tuli siis tällä kertaa Funko Nordicin mysteeriboksista. Oli tää ihme kummallinen ET, todella hieno nelikätinen Venom, ehkä vähän tylsä Bruno. Ja sit tuli tää törkeen siisti Green Goblin, joka oli tästä mysteeriboksista. Kyllä tää Green Goblin oli mun lemppari. Toki ei pidä unohtaa tätä. Tämähän nyt ei kuulunut tähän mysteeriboksiin, mutta siis Leafy on, ai että, todella hieno. Pokemon funkot on aina siistejä. Täytyy kyllä sanoa, että Funko Nordic osas jälleen kerran pistää ihan huikeen boksin. Isot kiitokset Funko Nordicille. Ja kiitos kun katsoitte videon. Jättäkää kanavalle tilausta sekä tykkäystä videolle. Ja jättäkää kommenttia, että haluatteko te enemmän tai lisää funkoaiheisia videoita. Mähän on nyt tehnyt tosi paljon Pokemonia. Aina silloin tällöin tulee tää mysteeriboksi video, kun mä näitä saan. Mut muuten mä en oo nyt oikeastaan tehnyt funkoaiheista sisältöä. Et haluatteko te lisää esimerkiksi shortseja, jos teillä on ideoita, minkälaisia voisi tehdä. Tai sitten ihan tämmösiä pitempiä videoita. Niin jättäkää kommenttia tonne alas. Sekä samalla voitte kertoa, että mikä näistä oli teidän lemppari. Ja me nähdään sitten seuraavassa videossa. Ei muuta kuin moi!